Finsom on somalialais-syntyisiä suomalaisia, jotka ovat terveydenhuoltohenkilöstöjä. Ja tämä idea on lähtenyt siitä, että me haluaisimme lähteä takaisin kotimaahan. Kun tämä idea oli viety ulkoministeriön, he sanoivat, että tämä on loistava idea, mutta teidän pitäisi saada yhteistyötä myös muihin isoihin järjestöihin. IOM, Suomen lääkäriliitto, Suomen sairaanhoitajaliitto ja Somali Health Professional ovat yhdessä sitten kehittäneet tämän projektin. Missään muualla maailmassa ei ole tehty tällaista. Se on ainutlaatuinen ja sitä on kopioitu. Ruotsi, Norja ja myös Hollantikin on kopioinut Suomen esimerkkiä. Eli että ei vaan auteta rahalla, mutta yritetään kouluttaa ihmisiä, jotka pystyy jatkamaan sitten tämän työn. Silloin kun me aloitimme tämän työn, koko meidän resurssit ja aika oli panostettu Hargeisassa. Ensimmäistä kertaa kun mä tulin tänne mission kanssa, se todella oli tällaista, mitä mä en pystynyt kuvittelemaan. Koska siellä oli ihan tyhjä paikka, siellä oli vuohia ja oikeastaan ei ollut mitään. Finsom tekee tieto- ja taitojen siirto, että meidän tarkoitus on tuottaa asiantuntijoita, jotka ovat paikallisia. Eli nämä asiantuntijat, kun ne tulivat tänne, heidän ensimmäinen tehtävä oli kouluttaa paikallisten ihmistä ja se on onnistunut hyvin. Silloin kun lääkäri menee leikkaussalissa ja sitten nämä opiskelijat tulee ja ne katsoo koko ajan, niin siinä ne oppii. Meidän pitäisi lähtiessämme täältä jättää jälkeemme henkilökunnat, joka osaa tehdä tehtävänsä itsenäisesti. Nyt tässä kolmas vaiheessa on suunniteltu, että siinä olisi enemmän myös pääkaupunkin ulkopuolella viedä tämän tietotaito, että ei se jäisi vain Hargeisassa. Ja nyt me ollaan tultu Poraoon ensimmäistä kertaa. Porao on 300 kilometriä Hargeisasta ja sillä on keskussairaala ja koko tämä Somalimaan idän puoli saa palvelua täältä. Tarkoitus on nyt olla täällä 5-6 päivää. Me tehdään tilannekatsastus, että katsotaan mikä sairaalan tilanne on. Vähän lisää tietoa, mikä puuttuu, mistä aloitetaan. Koulutusta tarvitaan enemmän. Laitteistoa tarvitaan enemmän ja tietotaitoa eniten. Esimerkiksi täällä on ollut dialyysikone noin 7 vuotta. Kukaan ei ole osannut käyttää eikä pystytty käynnistämään. Meidän pyrkimyksenä on se, että täältäkin voisi aloittaa dialyysiä. Moni ihmettelee, miksi maahanmuuttajia, joka on koulutettu siellä Suomessa, miksi he vievät heidän tietotaitonsa sinne Somaliaan. Mä sanoisin näin, että meitä tarvitaan enemmän täällä. Se on hienoa, että myös Suomi osallistuu tällä tavalla. Kun terveydenhuollosta puhutaan, heikoimmassa asemissa olevia on odottavia äitejä ja pieniä lapsia. Esimerkiksi tänään me ollaan vasta syntynyt lapsen ollaan pelastettu. Tämän pienen lapsen, joka oli ajateltu, että hän on kuollut, että häntä ei pysty auttamaan enää. Elvytetty pieni vauva. Nyt hän on hengissä. Se oli onni, että me olimme täällä. Muutoin tuon pieni vauva olisi kuollut. Se oli hienoa nähdä, että meidän kouluttama lääkäreitä tai sairaanhoitajia ja röntgenhoitajia ovat nyt ei vain Hargeisassa, mutta ne on myös eri puolella maassa. Sitten lähtiessämme, kun me lähdemme täältä, sitten he jatkavat heidän töitä ja käyttäen se tietotaito, mikä me ollaan siirretty.